Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Hienoa. Hienoa. Ja rankalaaki. Hienoa. Hyvä, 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 hyvä. Hieno, hieno, hieno poika. Jee. Ota kunnolla vaan. Korva irti. Mikä siellä on? Mikä? Se rytisteli varmaan saatana aikaisemminkin tässä jo. Joo, mä kuulin sen ennen kuin toi koira tuli, niin rysähti. Ihan sieltä laajalta siitä. Joo. Se jäi heti jäi siihen haukkuun. Sitten mä sain GoPro. Mäkin olisin saanut, jos olisi tullut. Mä kuulin rytinät tuolla. Moro. Käännetäänkö se tosiaan? Käännetään ilman muuta. Tulee käännetäänkö se kun... Nyt suolet tossa ei tossa. Otetaan tähän vaan niinku tossa ympärillä. Se on niin pieni, että saatte sen kaksin nätistä. Sehän on siinä. Älä tee muu. Sieltä tuli perseen josta meni jo. Mä käännän vähän takaisin. Joo. No siinä. Kyllä. Komeasti haukku kyllä kaveri. Oli kyllä kuuluva ääni. Meinaa hieno. Oli hieno haukku. Siinä on ihan kuuluva haukku.